hyvä järjestöväki, pyydän huomiotanne hetkeksi. Kello on 11 ja on tarkoitus avata tämä järjestömarkkina täällä Kitisenrannan entisellä koululla. Tällä kertaakin olette kutsun kuulleet ja teitä on täällä runsaasti eri järjestöjen edustajia. Tuossa laskeskeli, että kaiken kaikkiaan taitaa olla 45 järjestöä tällä hetkellä mukana. Järjestötyö on hienoa harrastetyötä, vapaaehtoistyötä, jossa satoja sodankyläläisiäkin toimii. Järjestön idea on siinä, että kun autetaan toisiamme, niin samalla me silloin autamme myös itseämme. Tämähän on järjestetty siksi, että saataisiin järjestö tekemään yhteistyötä ja saataisiin Sodankylän huippu mahtavaa järjestötoimintaa niin kuin esille. Joo, ja kylätalo Kitinen, siitä me halutaan tietysti kanssa puhua, eli on perustettu tämmöinen järjestö. Kylätalo Kitinen ry, jonka tarkoituksena on toimia kaikkien järjestöjen yhteisenä edunvalvojana ja äänitorvena ja kattojärjestönä. Kiitoksia siitä, että sain tulla tänne tänään tänne puhumaan. Olen iloinen siitä ennen kaikkea sen takia, että olen itse käynyt tässä nuorena monessakin tilaisuudessa, kaikissa paikoissa. Enhän se kerrankin ollut olla myymässä, milloin missäkin tilaisuudessa ja muuseen. Mutta nyt on kyllä pakko sanoa teille kaikille todella suuri kiitos. Minä olen näiden toimintojen, se mitä te täällä tehdään nykyisille nuorille ja nykyisille toimijoille, minä olen saanut sieltä sen ensinnäkin kasvatusasetelman urheilupohjan saanut. Se on saanut terveet elämäntavat. Eli siis nämä älyttömän arvokkaat asiat. Minä olen saanut teiltä, tältä porukalta, näiltä järjestötoimijoilta ja näiltä. Niiden kautta minä olen kasvanut nykyisen roolin ja tilanteeseen. Onko se hyvä? Sä voit laittaa sen sitten tonne roikkumaan, niin näytti miestä. Laitetaanko takaisin? Mites täällä on päivä lähtenyt käyntiin? Oikein vilkkaasti. Ja sitten toivotaan arvataan. Paljon on mennyt kahvilippuja. Ja... Oikein mukavasti. Mikä se on tuo kahvilippu? Sillä saa kun hakee sotkuautosta, niin munkin kahvi. Kiitos. No tässä esitellään partioita ja tässä on tämmöinen peli, missä voi kokeilla taitoja. Tunnistaako näitä alueita? Onko se hallussa? Tunnistaako noita paikkoja? Tunnistaa. Lähes. Minkälaista toimintaa Sodankylässä on kunnasvaiheessa? No, paikallisosaston toiminta on ensiapuryhmä, joka on aloittanut vuosi sitten. Eli minä olen ensiapuryhmän vetäjä, Vilman Sanna. Ja sitten on ystävätoiminta, että Hirvosen Sirkka on sitten ystävätoiminnan puolen edustajana tässä. No kato, noin on mennyt koko kiekko ja pitäneekö ottaa vielä toinen? Elikkä Young Leaderi on nuorille rahaa 100 eurosta 500 euroon. Pieni, kevyt tapa hakea niin tuota nuorten omaan toimintaan rahaa. Elikkä nuoret itse hakevat. Jonkinlainen vastuuaikuinen täytyy olla, tai joku nuori, joka on täyttänyt sen 18 vuotta. Eli voi hakea rahaa joko tapahtumaan, johonkin muuhun toimintaan, vaikka bändikeikalle lähtiä, tai hankkia sitten vaikka jotakin tavaraa, jotakin pelejä, leikkaria. Ja lisätietoja löytyy www.pll.fi. Eli sieltä vaan katsomaan lisää Young Leader-toiminnasta. Kiitoksia. Esitämme teille nyt viime keväältä sellaisen Sikerman laulia, jonka omistamme omille isovanhemmille.
mikä tässä oli ideana? Tässä lisätään uloshengitykseen huippuvirtausta. Jaha, okei. Okay. Mitä siellä on? Haluatko sä? No joo. No joo. Mitenkä tähän ilmailukerhon harrastukseen pääsi oikein mukaan? Ja? Tulee olla tänne meidän kerhoa. Tuolla on yhteistyötä, lomakkeita antamalla tiedot, henkilötiedot sinne ja liittymällä kerhoon. Onko se kallistakin hommaa tämmöinen lentäminen? No, jos minä sanoisin, että tämmöinen tonnin vähän päälle, niin kesällä niin sillä kyllä lentää aika hyvin hornikkoneella. Et sillä lentää jo tuommoinen 40 starttia ja 40-50 tuntia ja se on jo aika keskimääriä parempi kuin keskimääriä. Kotimajoitukset ja retket ja muut. Ja sitten taas joka toinen vuosi ne unkarilaiset tulee meille tänne kylään ja me tarjotaan heille vastaavanlainen paketti täällä. Kumpihteistä kerran sanoo lyhyesti, mikä seitä säätiön pääasiallinen toimenkuva on ja kuka kerran itestä kuvaa? Mä olen Mirka Huhta ja toimin Taitopajalla työvalmentajana. Ja seitä säätiöllä annetaan kuntouttavaa työtoimintaa tarjotaan ihmisille, pitkäaikaistyöttömille lähinnä. Joo, hyvä seitosäätiö on 2006 vuodesta taitaa olla toiminnassa ollut ja sen omistaa Sodankylän kunta ja sitä kautta sitten ohjaa tämmöiseen kuntouttavaan toimintaan nuoria tai sitten työttömiä ja niin edelleen, että tekee sillä tavalla äärettömän tärkeää työtä tehnyt vuosien ajan. Niin tällä hetkellä Aslakin lääkäriä ei hätänumero lähetä apua.
Ja tämä on se haaste, johon meidän pitää nyt jatkossa keskittyä, pyrkiä vaikuttamaan siten, että tämä, kuten kansanedustaja Maijala tässä kertoi, kolmannen sektorin toimijan tekemä työ saada tehokkaasti hyödyksi lappilaisten parhaaksi. Tosi hyvin. Käyntiin markkinat vilkastanut koko päivän kävijöitä tosi hyvin ja ihmiset on oikeasti niin kuin kiinnostunut, niin kuin ollut kiinnostunut järjestöstä ja pysähtynyt juttelemaan. Että ei muuta kuin tosi paljon kiitoksia kaikille aktiivisille järjestöille ja kävijöille. Me ollaan tyytyväisiä. Joo, ja sponsoreille erityiskiitokset. Niin, on tosi hyviä sponsoreita ollut tälläkin kertaa ja heille aivan erityiskiitokset. Että kaikkien päästä palataan asiaan.